Kiitos. Joo, no niin. Tervetuloa Ari. Kiitos, istutaanko alas vai? Eiköhän me istutaan alas. Okay. Joo. Maistuisiko sulle muuten kahvi? Mä oon tässä jo ehtinyt vetästä kahvin. Okei, eli sen takia juodaan vielä toiset kupit, että pakotetaan Ari. Joo, sopii se. Joo. Mä voisin ainakin ottaa tommosen, jos täällä jotain suositellaan, vai mikä se olisi semmonen päivän hyvä? Kyllä mä suosittelen aina cappuccino tai latte. Kyllä niistä löytyy yleensä päivälle hyvä lähtö. No niin. Okei, no ota sä Ari, kun Cappuccino. No niin, no ehkä mäkin otan cappuccino. Ehkä se sopii myös tähän dekkarihenkeen jonkun verran, vai vetääkö ne aina nää dekkari? Ne vetää viskiä. Ai niin se taisi olla. Okei. No niin. Anyway, niin mahtava juttu, että sä oot Ari päässyt tänne ja pitäisiköhän tässä... Pannaanko tää pystyasentoon? Joo, sä voit laittaa pystyasentoon. Mä ajattelin tässä tämmöstä pientä katarsista odotella ja nostaa sen pystyasentoon. Okei. Tulee tää dekkari-osio. Oho, no pannaan se tämähän menee takas, oikein hyvin. Sit jos mä unohdan sen, niin sähän voit sit pikkusen opastaa Okei. siitä. No niin, mä kaivelen täältä vähän näitä muistiinpanoja esiin. Niin päästään pikkusen alkuun. Kuuluuko tää muuten hyvin sinne taakse? Kuuleeko kaikki ihmiset, mitä täällä puhutaan? Selvä. No niin. Elikkä Ari Wallsten. Mä oon tämmösiä pieniä muistiinpanoja tänne tehnyt. Syntynyt 63, menikö oikein? Yeah. Ja on todella aika tämmönen monitoimimies. Toiminut erittäin monella eri alalla täällä suomalaisen viihteen kentällä. On käsikirjoittaja, on ohjaaja, kirjailija, näyttelijä, toiminut ylioppilasteatterissa. Tehnyt lukuisia käsikirjoituksia televisiosarjoihin myöskin itse toiminut näyttelijänä ja tehnyt palkittujakin teoksia niin teatterin puolella ja ilmeisesti myös nyt sitten tällä kirjallisellakin puolella jonkun verran, vai miten se ei näitä nyt vielä ole palkittu mitenkään, mutta toivossa on hyvä elää. Okei, no niin. No mahtava juttu kuitenkin. Haluaisit sä ihan aloittaa tän vaikkapa siitä, että valaiset pikkusen sitä lapsuuttas meille ja kerrot, että oliko Ari Wallstenilla silloin vuonna 1963 kädessä niin ihan ensimmäisenä esineenä tuttipullo vai kynä? Joo, ei mulla kyllä mitään ambitioita varmaan mihinkään kirjoittamiseen tai tällaiseen ollut silloin, kun mä olin pieni, että mä piirsin mielelläni, se oli lähinnä tämmönen taiteellinen juttu siihen aikaan ja lauloin, mutta ei kyllä mitään tämmöistä niinku tarinakerronnallista ollut vielä varmaan ehkä joskus teini-iässä vasta sitten. Just. No muistatko sitten yhtään siitä teini-iästä, että mikä oli sun ensimmäinen semmoinen kosketus siihen hetkeen, kun sä rupesit huomaan, että itse asiassa olisi mukava ehkä luoda itsekin jotain tämmöisiä maailmoja vai syntyykö se sitten niinku ihan sellainen pikkuhiljaa? Kerro vähän siitä. Mä tein silloin, mä olin 15-vuotias, niin mä käsikirjoitin yhden tämmöisen puolituntisen lyhyt elokuva, joka kuvattiin sitten Kaita-filmille. Me saatiin nuorisoasian keskukselta rahoitusta näihin Kaita-filmeihin. Ja siitä tuli itse asiassa ihan hyvä juttu. Se oli mun ensimmäinen elokuvakäsikirjoitus ja mä sen tossa joku kerta ei kovinkaan pitkäaikaisesti katsoin ja se oli ihan kelpoista tavaraa yllättäen. Okei. Se onkin ihan mielenkiintoista. Mikäs tän elokuvan nimi oli? Sörkkalainen ruletti. Okei, no se kuulostaa. Tämmönen jotenkin niinku vähän gangsterityyppinen juttu, mutta se oli yllättävän hyvä. Okei, no niin, no se kuulostaa hyvältä. Itse en muista jostain syystä käyneeni niihin aikoihin elokuvateattereissa, missä se varmaan pyöri miljoonapäiselle yleisölle, mutta niin ehkä sekin hetki vielä joskus koittaa. Joo, se on nyt saanut jopa siirrettyä niin kuin DVDlle tuolta vanhoista Kaita-filmeistä, niin sekin on sinänsä hyvä. Joo, no sehän kuulostaa tosi hyvältä. Joka tapauksessa sä oot myös toiminut silloin aikanaan myös näyttelijänä, eikö sä vieläkin tee pikkusen niitäkin hommia? Oon mä käynyt, mulla on ollut semmonen yksi prokkis, jonka nimi on Ari ja naiset, se on semmonen puolituntinen lyhyt juttu. Mä oon sitä käynyt vähän eri
puolilla Suomea teattereissa ja muuta esittämässä silleen. Se on ollut hengissä varmaan parikymmentä vuotta. Mä oon esittänyt sitä varmaan yli 200 kertaa jo reilusti. Sitä mä aina välillä käyn esittää. Se lähtee, jos sitä on tehnyt niin paljon, että se lähtee jo ihan selkärangasta. Okei. Arja Naiset. No, ehkä nimi kuulostaa ehkä pikkusen tämmöiseltä aika hyvinkin itseensä luottavalta mieheltä, mutta... Kuulostaako se polleelta? Se pikkusen kuulostaa polleelta, mutta mä en ole ihan 100% varma, että onko siinä kuitenkaan se syvin ajatus olla polleen, vai käsitteleekö se sitten jotain ihan muuta? Kerro vähän siitä. No ei siinä sille kaverille mitenkään erityisen hyvinkään. Okei, no niin. No mutta ilmeisesti on kuitenkin vielä hengissä ja todennäköisesti käyttää näitä hengen lahjoja edelleen uuden materiaalin tuottamiseen. Näin on. Kyllä. Jaha, sieltä tuli mahtavat cappuccinot. Kiitos. Joo, kiitos oikein paljon. Tää on vähän hankalaa, kun meidän tekniikka teki pienen skrubun tossa ja joudutaan käyttämään tässä näitä perinteisiä mikrofoneja, mitkä tietenkin on aina makeampia. Nämä on hyvät. Mä oon tottunut jo silloin keikka-aikoina. No nimenomaan. Eli maistetaan tästä pikkusen. Tässä voi katsoa verestää mikrofonitekniikkaa, mutta tässä on se paha puoli, että haastattelussa yleensä pidetään näin ja sitten taas lavalla pidetään näin, niin tässä on koko ajan käsitä tässä edessä. Joo. Kyllähän me voidaan tässäkin ruveta ottaa niitä perinteisiä X-otteita ja kaikkia muita. Tuli mikrofonista mieleen, että sähän oot myös toiminut aika paljon näissä erilaisissa musiikkijutuissa ja ehkä yksi niistä parhaiten tunnetuimmista projekteista, jossa sä oot ollut mukana, liittyy näihin Lapinlahden lintuihin. Joo, siinä mä nyt olin 12 vuotta Lapinlahden linnuissa. Se oli aika hauskaa aikaa. Siinä tuli semmoinen 1000 esiintymistä tehtyä, live-esiintymistä niin kuin tuolla lavoilla. Ja sitten oli vielä TV- ja radiojuttuja ja levyjä ja näin, että sehän oli niin kuin hyvä meininki. Mutta nythän linnut on periaatteessa kuopattu, kun se ehtikin elää jo aika pitkään. No niin se varmaan on. Sitä mun on aina pitänyt kysyä, että nyt kun tässä on oikein niin kuin mies, joka on ollut siellä pääkallopaikalla nyt juttuja kertomassa, että putosko se nuppi ihan oikeasti sen vaarin päähän? Sitä mä en ihan tarkkaan tiedä, että mun käsittääkseni Kivinen väittää näin, että asia on, että siinä olisi tosi juttu taustalla, mutta en ole ollut itse kyllä näkemässä. Selvä. Ja sitten mä en tiedä, mutta mä luulen, että yksi kappale, joka ärsyttää kaikkia suomalaisia Tero-nimisiä ihmisiä, niin sitäkin on ihan pakko kysyä, että vieläkö Tero ja minä ollaan kavereita? Se kai jotenkin... Mä oon nähnyt muun muassa tämmöisen, missä Tero Jartti oli, silloin näyttelijä Tero Jartti on pantu lavalle tähän mannekiiniksi, tähän biisiin jos Jartti sen sieti, niin eiköhän ne muutkin Terot jotenkin voi sen kanssa elää. Joo, no se on oikeasti ihan kiva kuulla. Sä oot tehnyt paljon myös käsikirjoituksia teattereihin. No siis etupäässä joo, että se on ollut se, mitä mä ja sit mä oon myös ohjannut niitä aika paljon, mutta se on niinku, ennen kuin mä mitään varsinaisesti proosaa lähdin kirjoittaa, niin nimenomaan näytelmiä. Että se on ollut tää varsinainen, pitkän aikaa varsinainen laji. Joo, elikkä se oli näin, että siitä elokuvasta lähti tavallaan tää käsikirjoittaminen ja sen sä ilmeisesti kiinnostuit tästä näyttelemisestä ja tästä myös sitä kautta teatteripuolesta. Joo, siis se lähti vähän sillä tavalla, että mulla oli yksi tuttu, itse asiassa mä olin just armeijaan mennyt silloin jotenkin vapaaehtoisena ja sitten siellä oli yksi tuttu, joka oli mennyt ylioppilasteatteriin tekemään jotain ja se kehui, että siellä on hauska meininki ja sitten mä pyrin sinne ja pääsin ja jotenkin tätä kautta mulla ei ollut aikaisemmin ollut mitään niin kuin yhteyttä mihinkään teatteriin. Ja sitten sitä kautta, että ensin sinne jotenkin hölmöinen, mä en tajunnut tietenkään teatteriasioista yhtään mitään, mutta kyllä sitten pikkuhiljaa sitten alkoi tajuta ja sitten jossain vaiheessa mä rupesin käsikirjoittamaan. Eikö ollut muuten näin, että niihin aikoihin kun sinne ylioppilasteatteriin meni, niin sehän rupesi olemaan
itse asiassa tunnettu aika laadukkaistakin näytelmistä ja uraurtavista näytelmistä, että niihin aikoihin siellä tehtiin aika vakavallakin mielellä sitä teatteria. Tehdäänhän siellä siis jatkuvasti, sehän on todella hyvä teatteri ja siellä aika usein saattaa kaikki uudenlaista juttua, mitä ei vielä muualla näe, niin nähdä se ylioppilasteatteri. Sehän on todella arvostettu lafka. Joo, sitä itse asiassa just tässä lähinnä tarkoitinkin, että aika moni niistä, jotka niihin aikoihin on mennyt sinne ylioppilasteatteriin, on tehnyt sitten ihan kunnon uran melkein pelkästäänkin näyttelijänä, eikö näin ole? Sieltä tulee paljon tyyppejä, joista tulee sitten myöhemmin niin kuin ihan näyttelijöitä tai ohjaajia tai dramaturgia ja näin poispäin, mutta sitten osa ottaa sen ihan puhtaasti harrastuksenakin, että ei edes ajattelekaan lähteä mihinkään. Että siellä on myös tämmöisiä tyyppejä. Joo, kyllä. No tää käsikirjoitushommahan sitten jossain vaiheessa meni aika hyvällä vauhdilla eteenpäin ja sä pääsit siihen teatterikenttään sitäkin kautta pikkusen vakavammin kiinni ja tuli tää mun käsittääkseni jossain vaiheessa myös pikkusen vallankumouksellistakin teatteria tekemä Kuuteatteri. Joo, että Kuuteatteriin mä oikeastaan sinne tuli tehtyä silloin tää Nelostie-näytelmä. Ja Kuuteatterihan on, niin sehän on laadukas teatteri, siellä on paljon hyviä näyttelijöitä. Ja siinähän kävi sitten niin, että se voitti tämän vuoden näytelmäpalkinnon silloin kun se esitettiin. Ja sehän on sinänsä ihan hauska, se on tämmönen niin kuin teatterimaailman Oscar-palkinto. No joo, on kuullut, että kyllä sitä arvostetaan niissä piireissä ja muutenkin. Se oli kai vuotta 2007. Joo, silloin tuli tää mistä se Nelostie muuten kertoi? Se Nelostie kertoi Nelostiestä, eli tämmöisestä asfalttiporukasta, joka teki tietä, lähti tuosta niin kuin pääkaupunkiseudulta ja teki sen tonne ihan niin kuin Nelostie kulkee Suomen halki, niin aloitti joskus 70-luvun alussa sen täältä etelästä ja päätyi sitten tänne 2010 jotain mitä, niin sinne ihan pohjoiseen meni jopa Norjan puolelle asti Jäämerelle. Just. Sähän on tehnyt paljon yhteistyötä, jos on oikein ymmärtänyt, myös Juha Hurmeen kanssa ja niin myös tässä palkinnon voittaneessa produktiossa, niin ilmeisesti te kahteen Pekkaan toisianne avustajista kirjoititte. Näin ja ohjattiin myös. Ja olemme Hurmeen kanssa muutenkin paljonkin tekemisissä. Esimerkiksi se oli tämän mun viimeisemmän romani, minkä mä tein, niin se oli sen tavallaan ensimmäinen lukija vissinkin ulkopuoli, joka vaan luki sen silleen. En mä siitä mitään, että se olisi tarvinnut mitenkään kommentoida tai lähteä sitä mitenkään purkamaan, mutta ihan näin vaan huvin vuoksi niin sanotusti. Okei, no niin, mutta sehän on itse asiassa ihan hyvä, että siinä on joku alaan erittäin hyvin vihkiytynyt asiantuntija sparraamassa, niin varmaan sieltä löytyy pikkusen jengaa sitten siihen hommaan lisää. Joo, lähinnä se vaan sanoi, että hyvin toimii, ei siinä sen kummempaa. No johan siinä olikin. Sä oot myös sillä tavalla tähän kirjoittamiseen tai liityt tähän kirjoittamiseen ja kirjalliseen maailmaan, että sä ilmeisesti myös mun käsittääkseni opetat sitä. Joo, mä siis opetan luovaa kirjoittamista kriittisessä korkeakoulussa siellä kirjoittajalinjalla. Okei. Onko se, minkälainen koulu se kriittinen korkeakoulu muuten on? Mikä sen agendalla? Siis siinä on jotain filosofiajuttuja ja näin, ja muutakin, mutta tämä kirjoittajakoulu on nimenomaan siellä se, mistä se on niin kuin kuuluisa. Että kun kirjoittamistahan ei varsinaisesti hirveästi opeteta missään suoranaisesti yliopistossa eikä missään tälleen. Ja toi on sitten aika arvostettu toi kriittinen korkeakoulu, että aika moni niistä, jotka siellä on käynyt, niin on sitten myöhemmin julkaissut kirjoja. Että se on sillä tavalla ihan merkittävä tekijä. Joo, tällainen näin niin kuin itse en ole mitään ihan hirveän pitkiä kirjoitelmia koskaan tehnyt. Tiedän kuitenkin, että mitä se semmoinen luova kirjoittaminen ja sen aloittaminen tarkoittaa, niin kyllä se varmaan näin on, että se pelkkä hyvä mielikuvitus ja halu tehdä jotain ei riitä, vaan saattaa olla hyvä opetella sellaisia tiettyjä asioita, jotka edesauttaa sitten sen, sanotaanko, juonen kehittely ja tämmöisen kanssa alkuun. Niin siis paljonhan tulee tyyppejä mullekin jossain baarista jossain sanomaan, että
että mulla olisi kyllä potentiaalia kirjoittaa tarinaa ja näin, mutta kun se potentiaalilla ei ole sinänsä oikein hirveästi merkitystä, että syli vauvallakin saattaa olla enemmän potentiaalia kuin mulla, mutta kun se juttu pitää vaan niinku tehdä. Se on siinä se sitten, että se ei pelkkä potentiaali riitä. Niin ehkä tämmöisiä asioita pystyy sitten tuommoisessa paikassa, kun on kriittinen korkeakoulu, niin jotenkin sitten vähän zoomailla. Joo, onko siihen, me ehkä puhutaan vähän lisää kohta tuossa, kun päästään eteenpäin näissä kirjallisissa jutussa, mutta jos sä haluaisit sanoa jotain tämmöiselle ihmiselle, joka on kiinnostunut luovasta kirjoittamisesta, joka ehkä haluaisi oikeasti kirjoittaa jotain vähän laadukkaampaa, niitä omia potentiaalisia ajatuksia purkaa paperille selkeäseen muotoon. Mikä olisi sun, saisit antaa yhden neuvon, niin mikä se olisi? Jos ajattelet semmoista esimerkiksi, että haluaisit viedä jutun oikeasti tuonne kustantamoon tai johonkin, niin älä aloita kirjaa tällä tavalla, että synnyin vuonna 1965 Lapualan vanhempieni toisena poikana. Siis tämmöinen niinku, kustantajat ovat sanoneet, että tämmöinen Taviksen oma elämäkerrallinen aloitus, niin se menee melkein suoraan roskiin se käsikirjoitus. Ahaa, no nyt selvisi sit se syy, että minkä takia nyt sitä mun menestysromaania ei sitten julkaistukaan. Niin, mutta jos sä olisit Teemu Selänne ja aloittaisit noin, niin kyllä se silloin julkaistais. Ikävä kyllä, en ole Teemu Selänne. Joo, mielenkiintoista. Joka tapauksessa olet siis tehnyt paljon näitä erilaisia käsikirjoituksia ja muita, ja sitten jossain vaiheessa aloit sitten ihan vakavasti harkittamaan tämmöistä kirjailijan uraa, oliko sun ensimmäinen teos sitten ihan tämmönen jo kunnon romaani, jos mä oikein muistan? Joo, siis on mulla julkaistu vähän tämmöisessä kirjamuodossa myös muutama näytelmä, mutta siis sitten kun mä en ole koskaan kirjoittanut proosaa, niin mä yhtäkkiä ajattelin tuossa vuonna 2012, että pitäisi kokeilla proosaakin. Ja sitten mä kirjoitin semmoisen, laitoin sen kustantamoon tai pariin kustantamoon ja se tärppäsi ihan tuota pikaa ja ei siinä sitten sen kummempaa. Okei. No sen verran mä tiedän kyllä tästä sun esikoisteoksesta, että sen nimi taisi olla Kosteiden mestojen balladi. Joo, mä otin senkin tähän niin näytille, että se oli niin tämän näköinen opuste. Joo, ja esikoiskirja. Okei, ja sitten mulla on täällä katsotaas pieni hetki, kun mä oon tänne näitä kerännyt. Mulla on täällä kyseiseen teokseen liittyvä lehtiartikkeli. Ja taitaa olla Ilta-Sanomat tällä kertaa tässä, julkaistu vuonna 2012. Romaani suututti teatteripiirit. Kirjailijalle 100 uhkauksia. Näin siinä kävi ja siis oikeudenkäynti ja siinä harkittiin, siinähän etupäässä Arto Paasilinnan rouvahan raivostui, kun se oli sitä mieltä, että siinä yhdessä kohtauksessa niin kun parjattiin hänen miestään. Mutta siinä oli nämä molemmat kaksi ekaa romaania, kun näitä tämmöisiä rentturomaaneita, niin nämä oli myös avainromaaneita, eli tässä oli käytetty hyväksi jonkun verran niin kuin tositapahtumia ja aika laiskasti peiteltyjä tosihenkilöitäkin siellä niin kuin vilahteli, mutta mitään en myöntänyt ja mitään niin kuin oikeuskeissiä tästä sitten ei kukaan pystynyt tekemään. Okei. No. Mutta silleen, että mä en ollut tässä hakenut mitään tällaista niin kuin kohujuttua, että se vaan yhtäkkiä nousi sitten. Se oli ollut jo se romaani markkinoilla jo 2-3 kuukautta ennen kuin se yhtäkkiä lävähti sitten tämmöinen niin kuin kohujuttu siitä. Ilmeisesti kuitenkin se sisäsi jotain sen tyyppistä materiaalia, joka on varmaan osunut sitten johonkin henkilöön kipeästikin. Joo, niin jos on herkkänahkainen, niin sitten. Ja ehkä itse ironian puutoksesta kärsivä. Näinkin. Kyllä mulle esimerkiksi yksi teatterijohtaja ilmoitti, että niin kauan kuin hän on johtajana, niin ei ole sitten mitään asiaa tänne teatteriin tuoda käsikirjoituksia tai
mitään ohjaustarjouksia. Eikö se ole näin, että hyvän kirjan pitääkin hyvän kirjan pitää ehdottomasti koskettaa ja myös aiheuttaa erilaisia tuntemuksia, eli sehän on tavallaan ihan hyvä palkinto ja meriitti ja tunnustus siitä, että ainakin siinä asiassa olet onnistunut. Niin ja sitten siinä on tietysti tämä, että sanohan kustantajan edustaakin silloin, että kun esimerkiksi Kosteiden mestojen balladia vatvottiin kolmena peräkkäisen päivä, siitä taisi olla koko sivun juttu, jos Jommaskuvan iltapäivälehdessä, niin se sanoi, että jos olisi ostanut koko sivun mainoksen, niin sehän olisi maksanut 24 000 €. Että kyllähän nyt sinänsä voi sanoa, että kaikki julkisuus on jollain tavalla hyvä, jos ei se ole jotain ihan niin kuin, että murhasi lapsensa. No joo, kyllä joo. Eli siinä muistaakseni myös kriitikot jakautu kahteen leiriin, eli aika jyrkästi siinä oltiin sitä mieltä, että se on loistava kirja ja siinä on mielettömästi hyvä asia. Ja jotkut oli sitä mieltä, että tämähän on juuri sopivaa roskakorin täytettä. No niin. Joka tapauksessa niin se kirja kuitenkin ilmeisesti sitten jollain tavalla rohkaisi sua eteenpäin näissä kirjallisissa hommissa. No joo, että mä tein tavallaan kaksi romaania, just tää Kosteiden mestojen balladi ja sitten Jobi-kirja, niin ne oli molemmat, niissä oli tää sama päähenkilö Aaron Walden ja ne oli molemmat tämmöisiä samantyyppisiä niin kuin Renttu kautta veijariromaaneja. Mutta sitten mä jotenkin olen itse sitä mieltä, että tää oli aika pitkälle tässä tää mitä tästä aiheesta tuli ja sitten mä ajattelin, että seuraavaksi mä tein jotain muuta. Okei, eli jotenkin tulee mieleen, että mä en usko, että näin missään nimessä on, että Aaron Walden ja Ari Wallsten, että niillä olisi mitään, ilmeisesti et ole missään nimessä niin oman elämässä kautta ainakaan niissä kertonut niitä asioita. Siis, että olisi jonkinlainen alter ego tässä kyseessä vai? No kustantaja väittää niin jopa sivulla, että se olisi alter ego, mutta mä en ole sanonut sitä. Okay. Jos puhutaan niistä romaaneista vielä sen verran, että oliko sulla niissä joku asia, tai mikä oli se asia, mitä sä halusit niillä kirjoilla kertoa? Lähinnä se että useinhan tämän tapaisia juttuja, missä vietetään jotenkin iloista ja mukavaa elämää, niin halutaan, että siinä pitäisi olla jonkinlainen moraalinen opetus tai siinä lopussa, että hyi olkoon, paha sai palkkansa, mutta mä en halua tähän mitään tällaista. Mun mielestä ihmiset saa pitää hauskaa, jos niitä huvittaa ja se ei kuulu tavallaan kellekään. Niin justiinsa. Eli agenda oli se, että olkaa niitä, mitä olette. Näin. Kuulostaa hyvältä. No niin, eli kaksi semmoista avainkirjallisuustyyppistä romaania oli sitten julkaistu. Ja sitten sä ilmeisesti päätit vähän vaihtaa tyylisuuntaa. Joo, itse asiassa tää mun nykyinen kustantajani, joka on kustantajana, tää Mikko Arne, se oli mulla tässä Jobi-kirjassa, se oli kustannustoimittajana silloin siinä yllättäenkin, ja se mulle itse asiassa sanoi, että sun kannattaisi joskus ehkä kirjoittaa rikosromaani. Hän oli itse ollut joskus esimerkiksi ton Reijo Mäen kustannustoimittajana ja kaikkea tällaista, että sillä oli jotain praktiikkaa tähän näin, niin se mulle ehdotti tätä, ja ei mulla ollut oikeastaan tämmöinen koskaan mielessäkään, mutta kun se sanoi näin, niin mä myöhemmin mietin, että sehän voisi olla ihan hyvä idea. Okei, eli oliko siis tosiaan näin, että sä et ollut ikinä aikaisemmin edes miettinyt? En ollut dekkaria kyllä miettinyt, tää on totta. Nyt ootko kuitenkin lukenut jossain vaiheessa elämää siis sillain, että tiesit, että mistä siinä on niinku kysymys? Joo, ja siis dekkareita on eri lajeja, että joskus niin teini-ikäisenä ja siitä niin kuin ihan aikuisikään, niin esimerkiksi mä luin kaikki Agatha Christie, mitä siihen mennessä oli suomennettu, joku 70 romaania vissiin. Ja sitten tuli kaikenlaisia muutakin tuli luettu, että kyllä dekkari niin kuin tuttu laji on. Joo, eli onko se nimenomaan niin, että sä oot mieltynyt tähän brittiläisen kultakauden dekkariin? No ei se mitenkään ollut, mä vaan satuin silloin tekemään näitä, mä luin ne Christie, mutta en mä siihen mitenkään erityisen mieltynyt ole enempää kuin mihinkään muuhunkaan lajityyppiin.
Tai siis sanotaan niin, että oikeastaan vielä enemmän mä olen, perun äskeiset sanani, enemmän olen ikään kuin tykästynyt tähän niin sanottuun hardboiled, eli kovaksi keitettyyn rikosromaaniin. Joo, ja se taitaa olla vähän Amerikan mantereelta. Siellähän se tavallaan kehittyi sitten jossain vaiheessa tämä kovaksi keitetty rikosromaani. Ja jotenkin kun mä lähdin kirjoittaa rikosromaania, niin mä mietin sitä, että mikä on semmoinen romaani, mikä mä niin kuin näistä dekkarijutuista, mikä mulle on jäänyt päällimmäisenä mieleen sillä tosi hyvänä, niin se oli nimenomaan semmoinen kuin Pitkät jäähyväiset. Ja se on Raymond Chandlerin kirja ja on ihan näitä kovaksi keitetyn dekkarin kulmakiviä. Joo, kyllä. Onko joku semmonen, siis Chandlerin lisäksi ja Christien lisäksi, onko sulla muita tämmöisiä, onko sulla kirjallisia esikuvia vai onko tää Chandlerkaan kirjallinen esikuva millään tavalla? No en mä tiedä, voisi esikuvaksikin sanoa, siis kaikkein jyrkimmän dekkaristikoulukunnan mukaan kovaksi keitettyjä dekkareita on kirjoittanut tasan 3 ihmistä maailmassa, eli Dashiell Hammett, Raymond Chandler ja Ross MacDonald. Ja mä oon nyt sitten pyrkimässä tähän kerhoon 4. No niin, ilmeisesti työ on ainakin alkanut, koska ensimmäinen tämän lajityypin teos on sulta nyt sitten oikeasti tuolta painosta tullut ja puhutaan siitä lisää. Mun on ihan pakko vähän on meidän kuuma, onko tää ihan just tullut tuon painon? Kyllä se on tullut, se on ollut nyt vasta pari päivää tuolla kaupoissa, että tää on aikamoisen tuore. Okei. Ja näyttää kyllä erittäin tyylikkäältä ja mun mielestä siinä on vähän just sitä semmoista sitä itseään jopa henkivät nämä kansikuva. Ja kyllä, siis tämä kansi on tosi, kaikki on ollut sitä mieltä, että loistava tämmönen huomion värit ja hyvännäköinen Tarantinomainen kuva, että mä oon ehtinyt tästä jo kuulla irvailuja, ja toivottavasti sisältö on yhtä hyvä kuin kansi. Okei. Itse tästä sisällöstä, niin tämähän on nyt sillä tavalla sitten niitä perinteitä noudattava kirja, että tässäkin luonnollisesti on tämä päähenkilö. Joo, siis tää on minämuotoinen päähenkilö, eli Kit Karisma-niminen yksityisetsivä, joka on tässä päähenkilönä. Ja se on niin kuin tavallaan hänen silmien kautta, että hän on mukana joka kohtauksessa. Kaikki kerrotaan niin kuin, tavallaan hänen silmiä hänen suullansa. Sillä tavalla se menee. Sillä tavalla se on suurimmassa osassa näistä hardboiled-dekkareista. Kyllä, ja valitettavasti, koska kirja on tullut painosta vasta 2 päivää sitten, niin hitaana lukijana en ole ehtinyt sitä lukemaan varsinkaan, kun mulla ei edes ole koko kirjaa. No niin, ehkä se vielä tässä muuttuu sekin asia. Joo, varmasti tämän tilaisuuden jälkeen. Tässäkin ilmeisesti, tai haluatko kertoa itse jotain? No sen verran voin kertoa tästä niin kuin päähenkilöstä tosiaan, että tämä romaanin nimihän on Kuka pelkää mustaa miestä. Niin tämä päähenkilö on tämmöinen amerikkalais-suomalainen musta mies. Tai siis hänellä on kantasuomalainen äiti ja afroamerikkalainen isä. Ja hänellä on tämmöinen yksityisetsivä toimisto Helsingissä. No niin, se kuulostaa kyllä todella loistavalta ja herkulliselta jutulta. Ja tietenkin saatiin siihen sitten myös tämä Suomi-näkökulma mukaan. Jos puhutaan tästä Kit Karismasta, hän on siis tumma kaveri, niin ei voi kyllä olla kysymättä sellaistakaan juttua, että onko sulla sattumalta ollut, nyt kun puhutaan tästä viimeaikaisista keskusteluista, jossa on puhuttu paljon pakolaisista ja muista tämmöistä, onko sulla ollut tässä jonkun näköinen sanoma? Tämä ei oikeastaan liity niinkään tähän mihinkään mä aloitin tämän kirjoittamisenkin jo paljon ennen kuin oli mitään noussut tämä juttu. Ja sitten kun tämähän on niin amerikkalais-suomalainen kaveri, niin sieltä päin ei paljon pakolaisia
pakolaisia tosiaankaan ole tullut, että tämä ei ole siihen niinkään kantauttava. Tosin myös tämä kaveri kokee tietynlaisia rasistisia juttuja tuossa, koska onhan ihan selvää, että sillä tavalla sivistys on pinta, että jos sanotaan on ravintolassa vaikka mustaihoinen portsari, niin jos se menee sanomaan jollekin, että ei tänään sisään, niin kovin helposti tulee ensimmäisenä, että haista nekru niin kuin paskat. Että samalla tavalla toikin kokee tuossa kyllä tietyllä lailla erilaista nimittelyä ja tämmöistä siten kun se niin kuin, tällä hetkellä tuolla tapahtuu. Kyllä. No millä tavalla tässä, mikä tämän Kid Charisman historia on, eli niin valotetaanko tässä kirjassa, vai ehkä sä et voi edes kertoa tätä kaikkea? Voin. Itse asiassa katsos, kun mä teen sulle tämmöisen, tässä on tämmöinen juttu, että kun tää saa tältä tämmöiseltä rikkaalta mieheltä saa tämmöisen tehtävän, niin mä oon tehnyt tämän Kid Charisman esittelyn sillä tavalla, että tällä rikkaalla miehellä, niin sillä on tämmöinen paperinippu ja se on ottanut selvää tietysti tästä yksityisetsimästä. Niin niin tulee sen miehen puheille, niin se mies rupeaa puhumaan sille tällä lailla. Teidän nimenne on Kid Charisma. Olette yksityisetsivä, jolla on toimipaikka ja vuokra-asunto Helsingissä. Syntymäpaikkani on Washington DC ja olette suomalaisen lähetystövirkailijan ja afroamerikkalaisen turvallisuusmiehen avioton poika. Asuitte 3-vuotiaaksi Yhdysvalloissa, kunnes vanhempanne joutuivat välirikkoon ja muutitte Helsinkiin äitinne kanssa, joka kuoli 10 vuotta myöhemmin auto-onnettomuudessa, jolloin palasitte isänne luo. Asuitte Miamissa ja tultuanne täysi-ikäiseksi avustitte isänne yksityisetsivän toimessa. Isänne kuoltua ja avioliittonne karjuduttua muutitte taas Helsinkiin ja perustitte toimiston tänne. Olette 38-vuotias, teillä ei ole juurikaan omaisuutta ja ansaitsette vuodessa rapiat 30 000 euroa. Näin minun saamieni tietojen mukaan. No niin, eipä sitä oikeastaan tämän tyhjentävämmin olisi voinut sitä sanoa, mutta sen verran mä haluan aiheesta vielä saivarrella, että millä tavalla Kid Charisman luonteessa näkyy suomalaisuus vai näkyykö millään tavalla? No, mitähän sä poimisit tästä suomalaisuutta, jos mä luonnehtisin Kid Charismaa sillä tavalla, että se on rohkea mies, jolla on satiirisen terävä kieli, mutta jalo sydän. Okei. Aika hieno luonnehdinta. Joo. Niin sä voit tästä poimia sitten, mitkä katsot tästä suomalaiseksi luonteenpiirteeksi. Totta kai ihan kaikki piirteet. Se on ihan selvä. Mähän olen melkein kuin Kid Charisma. No hitto viekö. Kyllä. Kun tämmöistä kirjaa lähdetään tekemään, niin jos mä ihan oikein olen ymmärtänyt, niin näissähän saattaa tää juoni olla aika tärkeä. Juoni on tärkeä, mutta yllättäen näissä kovaksi keitetyissä rikosromaneissa tyyli on ykkönen. Se on se niin kuin, joku voisi luulla, että kovaksi keitetty tarkoittaa sitä, että siinä olisi jotenkin niin kuin väkivallalla mässäilyä ja jotenkin rivua kielenkäyttöä. Mutta se on pikemminkin juuri toisinpäin, että kovaksi keitetty se tarkoittaa tämän päähenkilön semmoista niinku coolia asennetta, millä se niinku kuvailee näitä tapahtumia ja ympäristöä. Ja replikointi on niinku äärimmäisen naseva oloista ja tämmöistä. Että tää on oikeastaan tässä tämä tyyliseikka on sen niinku sen mikä edellä mennään. Eli niinku joissain niinku näissä vanhoissa kovaksi kehityssä dekkareissa niin juoni oli jopa niin sekava, että se jäi ihan jalkoihin. Mutta mä kyllä rakensin tähän ihan siis perinteisen juonikuvion myös koska musta se niinku kuului asiaan. Okei, se kuulostaa kyllä tosi hyvältä. Ne juonijutut, koska siinähän on aina se, ainakin tällainen, mitä itse näitä kirjoja on lukenut ja näin poispäin, niin se yksi tärkeä juttu siinä on myös se, että haluaa mennä kohti sitä katarsisvaihetta, jossa saa sitten sen täyttymyksen siitä draaman kaaresta ja jännityksestä, että se jaksaa vaan lukea eteenpäin. Joo, olet oikeassa, mutta esimerkiksi just yksi näistä kovaksi kehittyneen dekkarin näistä
esi-isistä, eli Raymond Chandler on aikoinaan sanonut, että hänen dekkarinsa pitäisi toimia myös niin, että siitä revittäisi viimeinen viidennes kokonaan irti dekkarista, ja kun lukija lukisi sen, niin se olisi silti sitä mieltä, että tämä kannatti lukea. Okei, sehän kuulostaa ihan mielenkiintoiselta. Tulee ihan mieleen, olikohan se nyt sitten Salvador Dali, joka sanoi ihan samaa asiaa omista taideteoksistaan, että se on vasta silloin valmis, kun siitä on kaikki parhaat palat leikattu irti siitä taulusta. Okei, tätä mä en ole kuullutkaan. Toivottavasti tää oli faktatietoa, koska perustuu munkin omaan hataraan muistiin. No, tästä tulee mieleen tästä kovaksi keitetystä dekkarityylistä, ainakin tällä, jos sitä haluaa jollain tavalla visualisoida, niin mulle tulee ainakin mieleen esimerkiksi Humphrey Bogart-elokuvat, mutta mä en tiedä, että kuinka lähelle siinä mennään sitten. Sehän on nimenomaan film noir, tämmöiset jutut, niin osittain perustuu vähän tämmöiseen, siis nämä tunnetut esimerkiksi Maltan haukka ja sitten Syvä uni, niin nehän on, toinen on Dashiell Hammettin teokseen ja toinen on Raymond Chandlerin teokseen. Ja molemmissa oli pääosissa sitten nimenomaan Humphrey Bogart. Toisessa esitti Sam Spadea ja toisessa Philip Marlowta. Että ne itse asiassa Bogartin kautta tuli, ja ne elokuvien kautta tuli monelle tutuksi sitten myös nämä romaanit. Että sen takia tämä kolmas kaveri, Ross MacDonald, joka katsotaan myös näihin kirjoittajien kulmakiviin, niin ei ole niin tunnettu esimerkiksi Suomessa, koska sen yhdestäkään romaanista ei tehty silloin mitään näin kuuluisaa leffaa. Joo, kyllä. Mun käsittääkseni niin tämä yksi tärkeä osa just sitä, että minkä takia just nämä Chandlerin kirjat, että myös tämä elokuva sen Humphrey Bogartin kautta menestyi, oli siinä, että kyseessä se päähenkilö ei nimenomaan ollut mikään tämmöinen kaunis poika tai muuta, ja sitten hän myös aika usein itsekin sai köniinsä, ja hän oli tietenkin semmoinen, että niin vastasi kyllä kovasti, pisti kampoihin tarpeen vaatiessa, mutta ei ollut mikään yli-ihminen, niin kuin nämä monet tämmöiset raamut. Eikö sekin ole aika tärkeä osa tätä? On siis tämän päähenkilön pitää sietää kolhuja. Se on ihan näissä ihan yksi todella tärkeä tekijä. Kun sä lähdit rakentamaan tätä henkilöä, tai sanotaanko, kysytään nyt ihan vaan tästä koko dekkarin rakentamisesta, niin kustantaja tulee ja sanoo, että nyt mä tarvin yhden rikosdekkarin. Mistä Ari Valsteen lähtee liikkeelle? Enemmän se meni kyllä näin päin, että mä tarjoan sitä kustantajalle ja mulla on tää aihe, mutta kyllä se niin kuin sillä tavalla lähtee tyhjästä, eli mun omasta päästä, että joku semmoinen mielenkiintoinen juonikuvio tulee mieleen, että ei se sen ihmeempi ole. Että sit vaan niin kuin koko tää kirjoitustyyli ja dialogityyli pitää rakentaa siihen sen päälle. Onko sulla semmoinen tapa, että nyt kun tässä puhutaan tästä Kit-karismasta, ja en tiedä onko näin, mutta voisi kuvitella, että sitä lähdetään sitten aika paljon rakentamaan sen romaanin päähenkilön ympärille sitä juttua, niin onko sulla, kun säkin olet näyttelijä ja näin poispäin, niin meetkö sä siinä omissa ajatuksissasi johonkin rooliin, jossa sä mahdollisesti mietit olevas tämä henkilö ja sitä alat itses kautta niin miettimään, että mikä olisi mielenkiintoinen hahmo? Itse asiassa ei, koska se on mukavaa, että mun ei tarvitse tehdä. Kun mä kirjoitan niin paljon näytelmiä, niin siinä mä taas teen, niin joudun tekemään niin, koska mä joudun miettimään sitä siinä, että miltä tämä tuntuisi lavalla, että halusko tätä kukaan esittää. Ja sitä joutuu sillä tavalla miettimään niitä näytelmäjuttuja. Mutta tässähän sitten ei taas tarvitse sitä hommaa tehdä. Sitten joskus joku haluaisi dramatisoida näytelmäksi tai leffaksi, niin sitten se olisi hänen ongelmansa. Okei. Tästä pitääkin heti aasinsiltana kysyä, että koska tästä on tulossa leffa. En tiedä, tämähän sopisi sen tyyliin, että tämä voisi sopia Kaurismäelle. Okei. Pitää seuraavilla Sodankylän elokuvajuhlilla, kun häneen törmää siellä kadulla, niin kysästä, että... Joo. Sen jälkeen, kun siihen on luotu se semmoinen tietty henkilöhahmo ja ehkä sitten se jonkunnäköinen tyyli, millä se sitten sitä asiaa ja juonenkulkua ja sitä tarinaa kuljettaa eteenpäin, niin missä vaiheessa siinä ruvetaan sitten miettimään sitä varsinaista rakennetta? No
Kyllä mä jonkinlaisen rakennejutun laitan jo siihen heti kärkeen ennen kuin mä lähden mutta ihan silleen ranskalaisia viivoja, en mä mitään suurta kaaviota kirjoita. Mutta ihan pärjäisi jo pelkästään semmoisella, jos miettii, että miten nimenomaan näitä leffoja tehtiin, siis näitä Film Noir, missä just Humphrey Bogart yksityisetsivänä näin, niin niissähän on olemassa tämmöinen dekkarikaava. Ja mä itse olen sitä käyttänyt, kun mä oon opettanut elokuvakäsikirjoitusta myös, niin on dekkarikaava menee näin, että yksityisetsivä saa tehtävän, sitten seuraavaksi se tutkii, kolmanneksi se johdetaan harhaan. Ja usein näissä vanhoissa jutuissa se harhaanjohtaja oli joku nainen, joka johti sen miesparan jotenkin tällaisen harhaan. Sitten sen jälkeen sitä nöyryytetään. Se jotenkin hakataan tai se itse joutuu syytetyksi tai jotain näin. Sitten viidenneksi se saa uudestaan vihiä ja kuudenneksi se selvittää jutun. Tämä on tämä dekkarikaava ja esimerkiksi tätä voisi ihan suoraan soveltaa myös kirjaan. Okei. Eli se on vähän niin kuin arkkitehtipiirustus, kun rupeaa rakentamaan vaikka 3-kerroksista tai 4-kerroksista taloa. Sitä voisi hyödyntää siinä. Joo, mutta siis voisi olla vähän tylsää, jos kirjoittaa, mullakin on nyt kustannusten sopimus 3 Kid Charisma tämmöisestä dekkarista, niin jos jokaisen tekisi samalla kaavalla, niin voisi olla vähän tylsää. No joo, se on kyllä ihan helppo uskoa. Kuinka paljon sä itse uuraat aikaa sitten tähän kirjoittamiseen? Mistä sä saat sen ajan ja milloin sä kirjoitat ja millä tavalla? No mä en tee semmoista, että mulla olisi joka päivä joku sivutavoite tai aikatavoite, että jos ei multa synny, niin sitten mä en tee, ja sitten jos multa syntyy, niin sitten mä voin kirjoittaa vaikka 15 tuntia putkeen, että mulla on niinku tämmönen tää kirjoitustapa. Mutta mä sanoisin, että tommosen kirjan kirjoittamiseen voi mennä ehkä joku tommonen niinku 8 kuukautta about. Meillähän piti olla semmoinen mahdollisuus, että tänne olisi tullut tämän kirjan kustantajakin paikan päälle, ja tässä vaiheessa mä olisin häneltä sitten pikkusen kysynyt kustantajan näkökulmaa, mutta ehkä säkin osaat pikkusen valottaa sitä, että sen jälkeen kun se teksti ja käsikirjoitus on toimitettu tälle kustantajalle, niin mitä sitten tapahtuu? Sittenhän sitä miettii, että onko se semmoinen se kirja tai se käsikirjoitus, että ne niin kun on kiinnostuneita siitä ylipäätään. Koska sehän on aika raaka peli. Suomessa menee läpi kustantajat toimitetusta käsikirjoitusta 1%. Eli kun 100 käsikirjoitusta lähetetään, niin 1 kustannetaan ja 99 menee roskiin. Se on aika raakaa peli. Okei. Kyllä se vähän siltä kieltämättä tuntuu. Joo, se on tosi. Ja sitten sen jälkeen sitä ruvetaan katsoa, että onko se semmoinen, että se tarvii kuinka paljon esimerkiksi vielä muokata, kun on olemassa kustannustoimittajat ja tällaiset. Osa kirjailijoista tykkää, siis semmoisikin, jotka on kirjoittanut paljon, niin tykkää niin, että tekee vähän silleen puolivalmista, että saa sitten pallotella sitä tekstiä tuon kustannustoimittajien näiden kanssa. Osa tykkää tehdä niin kuin mahdollisimman valmiiksi sen niin kuin itse, ja sitten jotkut siltä väliltä. Okei, eli siis se lähtee kuitenkin siitä, että varmaan lähetetään se synopsis ekaksi, vai? Se voi olla, mä esimerkiksi teen niin, että mä oon kaikkien kirjojen kohdalla tehnyt, että mä kirjoitan sen valmiiksi, editoin sen itse semmoisen 7-8 kertaa ja sitten mä lähetän sen vasta kustantajalle. Eli mulla ei ole noihin kustannustoimittajat tehnyt juurikaan muutoksia, että se on mennyt melkein, jos se nyt sivun verran yhteensä on muuttunut per kirja, niin se on suurin piirtein siitä. No niin, no sä vastasitkin just siihen kysymykseen, mitä mä olisin seuraavaksi kysynyt, että kuinka paljon se kirja muuttuu sitten se voi muuttua paljonkin ja osa kirjailijoista haluaakin sitä niin ja se on, mutta mä taas mieluummin teen sen niin kuin näin. Onko sulla pilkku- ja pistesäännöt hyvin hallussa? On. Mulla on todella hyvin. Mulla oli semmoinen niin kuin legendaarinen äidinkielen opettaja kuin Vuokko Raivio tuolla Torkerin lukiossa. Se tietää kaikki. Sehän aina sai eniten laudaattoreja valtakunnassa per luokka, mitä ikinä. Se todella pänttäisi ne asiat päähän. Okei, no niin, eli ehkä saamme myös hänelle olla kiitollisia tästä Kid Carson hahmosta. Kid Charisma, se tosin se myös luetutti mulle hyviä kirjoja, että siitäkin pisteet hänelle. Pakko kysyä muuten tässä vaiheessa, että loistitko äidinkielessä jo silloin kouluaikana? Loistin.
Eli siellä on ilmeisesti laudatuuripaperit. On joo, siis äidinkielestä nimenomaan. No sit toinen kysymys, miten se matikka? Matikkakin oli ihan ok, ei mulla ollut matikassa mitään, että siitä mä taisin saada magnan, että ei nämä mitenkään kilpailu sillä keskenään. Enemmänkin niin kuin, mä en ollut mitään reaali-ihmisiä, kun siinä piti pääntätä päähän ja se ei ollut niin kuin, jotenkin sit mun ala. Okei. Eli tässä vaiheessa meillä on nyt kasassa sit jonkunnäköinen juoni, meillä on päähenkilö, ja sitten ilmeisesti tämä päähenkilö, jotta se lähtisi elämään se tarina, tarvitsee ympärilleen myös muita ihmisiä, jotka toistuvasti sitten jollain tavalla on tekemisissä tämän henkilön kanssa. Onko Kid Charismalla siinä tämmöisiä niin sanottuja apupersoonia juonen kuljettamisen helpottamiseksi? On tossa kyllä joitain, mutta nekin tulee vaihtelemaan per romaani, että tää on kyllä aika yksinäinen susi että sillä ei ole mitään semmoista niin kuin Batmanilla Robin tai Pekalla Pätkä, että ei ole mitään tämmöistä kyllä. Mutta sitten niin kun itse tyypillä on taas tiettyjä omia luonteen piirteitä, mitä vaan siellä laittaa. Esimerkiksi tämä kaveri tykkää tangoista. Se tykkää tangon musiikista ja kuuntelee sitä paljon. Ja esimerkiksi toinen, mitä se tekee, niin se harrastaa sanaristikoita. Okei, se kuulostaa ihan mielenkiintoiselta. Joo. Niin. Onko Kid Charismalla jotain heikkouksia? Jaa, saattaa olla, että tämä tämmöinen tietynlainen herrasmiesmäisyys, mitä sillä on, niin se saattaa koitua joskus silloin tällaisen tuhoksi, että se, vaikka se on aika kova kaveri, niin se voisi tietyissä tilanteissa ehkä olla vieläkin kylmempi. Okei, eli onko Kid Charismalla, nyt kun tästä on sitten ilmeisesti tulossa myös sitten jatko-osia, niin onko tämä hahmo mahdollisesti kehittymässä johonkin suuntaan? Mahdollisesti. Mä en ole siitä ihan varma, että mihin suuntaan se tulee. Vaikka noita kirjoittaa tuonne valmiiksi tiettyjä suuntaviivoja, niin ne on suuntaviivoja, että sitten siitä välillä mennään aika umpihankkeen myös, ja se kuuluukin tässä hommassa siinä kirjoittamisen aikana, niin tulee tämmöisiä, että voi inspiroitua. Okei. Jos nyt sitten verrataan tämmöistä dekkarikirjoittamista vaikkapa ihan tommoseen romaanikirjoittamiseen, niihin aikaisempiin kirjoihin, mitä sä oot tehnyt, niin miten se eroaa toisistaan? No, mulla eroaa ainakin näissä mun kirjoissa se, että nämä oli tämmöisiä episodiromaaneita, nämä mun aikaisemmat. Siinä oli tietysti episodeja ja sitten siinä oli tämmöinen niin kuin kehyskertomus ympärillä. Ne oli tämmöisiä, että niitä pystyi lukemaan, että luki luvun nyt ja sitten toisen puolen vuoden päästä ja seuraavan puolen vuoden päästä, mutta esimerkiksi tämmöistä, missä on juonijuttuja näin, niin se kyllä menisi aika lailla hankalaksi, jos sitä lukisi näin. Ja tämmöiset kirjathan pitää lukea kuitenkin aika silleen suhtko nopeassa tahdissa kannesta kanteen, jos se haluaa pitää sen juonekuvion ikään kuin kasassa. Kyllä. Kuinka tärkeää sulle on se, että nyt kun tässäkin ilmeisesti etsivä toimisto sijaitsee Helsingissä ja tämä kulkee erilaisissa paikoissa, niin ootko yltiön realisti kaikissa paikoissa, missä menee? Miten sä tutkit näitä erilaisia taustoja, maisemia? Mä en ole ollenkaan sellainen. Mä tiedän, että jotkuthan myös dekkarikirjallisuudessa niin tekevät sillä tavalla, että jos ne jotenkin laittaa tapahtumat, että nyt ollaan Annankatu 14:ssä, niin siellä tutkitaan kaikki jalkalistatkin, että ne on juuri sellaisia kuin mitä tuohon romaanissa. Mua ei kiinnosta siis tämmöinen näpertely lainkaan, että siinähän menisi hyvää kirjoitusaikaa hukkaan. Että mä voin sanoa, että oli Vallilassa tämmöisen teollisuuskiinteistöjen ympäröivällä kadulla. No siellä on semmoisia katuja, ei mun tarvitse siellä käydä nuuhkimassa. Ne talot on, siellä on semmoisia betonielementtitaloja, voin kirjoittaa sen tuohon tutkimatta sitä tarkemmin. Että mä en lähde ollenkaan tälle linjalle. Okei. Onko sitten jotain muuta semmoista, sanotaanko, joka liittyy vaikkapa johonkin historiallisiin tapahtumiin? Tuossa pikkusen sivusit
koulumuistoja, että silloin ainakaan et ollut hirveän kiinnostunut tämmöisistä yksityiskohdista tai ilmeisesti historiastakaan, jos oikein rivien välistä luin. Eli kun kaikella kuitenkin on joku aika ja paikka, niin onko tämmöisillä asioilla merkitystä näissä? No, tämä kun tapahtuu niin kuin tässä päivässä, niin tässä ei noita historiallisia aspekteja niin paljon ole, jos ei sitten juonen kannalta tule jotain, että täytyy mennä. Että tietysti tietynlaista aikaa jo pitää kutinsa, että jos joku sanoo syntyneensä Kekkosen aikakaudella, niin sen pitää olla tietyn ikäinen ja näin. Joo, kyllä. Varsinkin jos eletään nyt sitten tätä 2000-lukua vaikkapa. Joo, että kyllä tämä on niinku ihan semmoista niinku tämän päivän tavaraa, että tämä tapahtuu niinku ikään kuin tässä ajassa toi romaani. Joo. Ja tosiaan, onko sulla jotain sitten, tuossa pikkusen jo alussa kysyttiinkin sitä, mutta onko sulla jotain agendaa, mitä sä haluat tämän sun dekkarituotannon kautta tuoda esiin? Jotain tämän tyyppistä? Mitään sellaista, että mä haluaisin jotenkin opettaa täällä jotain, että niin ei ole. Kyllä tää siinä mielessä on aika lailla viihdyttävää tavaraa tämä dekkari, niin kuin dekkarit aika usein on. Mutta siis onhan tämä kovaksi keittyjen rikosromaanien maailma, niin se on sillä tavalla aika niin kuin siis synkkäkin, että vaikka se teksti voi olla aika hauskaa, kun se on kirjoitettu sillä tavalla, mutta että tässähän ollaan sitä mieltä, että kaikki poliitikot ja rahamiehet ja lakimiehet ja kaikki tämmöiset, niin kuin, ne on lähtökohtaisesti jotenkin niin kuin pahoja aina näissä samaten kaikki vampit ja niin kuin poliisikin, niin se ei ole näissä jotenkin niin kuin yhteiskunnan tukipylvässä, yhteiskunnan palvelija, vaan ne on niin kuin lähtökohtaisesti, poliisitkin on näissä aina niin kuin virka-asemansa suomasta vallasta hurmioituneita puhdasverisiä mulkkuja, jos ei sitä toisin tuossa kirjassa sitten jotenkin todisteta, niin lähtökohta on jotain tällaista. Okei, eli no sehän on just tämä perinteinen korruptoitunut poliisi ja yksinäinen kulkija siellä viidakossa tämä. Joo, että siinä on tällä tavalla tietynlaiset pessimistiset nämä lähtökohtajutut, noin niin kuin, että siinä ei ihmisten hyvyyteen mitenkään erityisesti niin kuin luoteta. Okei. Onko jotain, nyt kun ollaan puhuttu vielä tästä dekkarista ja meillä rupeaa tässä pikkuhiljaa aika lähestyä loppua, niin onko jotain sellaisia muita kirjallisuuden lajeja, jotka sua mahdollisesti kiinnostaisi? Mitä Ari Valsteen sanoisi, jos vaikkapa sulta toivottaisi ihan vaikka fantasiaromaania? Niin no fantasiahan tääkin on mustaa yksityisetsivää, mä en tiedä olevan Helsingissä ja koko Suomessa, mutta voisi olla vähän hankala, tai siis jos mut toivottaisiin vaikka kartanoromaania, niin mä luulen, että Hirvisaaren lailla, että se sujuu paremmin, voisi olla aika tiukoilla kyllä. Okei. Mitäs toi science fiction, vaikka eipä silläkään kauheasti eroa varmaan ole? Joo, mutta se ei ole mitenkään semmoinen, mä en itse sitä juurikaan harrastanut, eikä lukenutkaan hirveän paljon, että mä varmaan kirjoittaisin tosi surkean science fiction kirjan. Jaha, eli ilmeisesti sitten kokeilet vielä sitäkin joku päivä. Ei tiedä, ei nyt periaatteessa kun pitää ensin kirjoittaa nämä pari dekkaria lisää, niin sit voi miettiä, mutta tuskin nyt ihan heti on ryntäämässä science fictionin kimppuun. Okei. Elikkä sä oot myös tässä koko ajan niin parhaillaan suunnittelemassa näitä uusia dekkari-jatko-osia tälle kirjalle? No, mulla on siis tämän jatko-osa, niin mä oon sitä nyt jo kirjoittanut niin, että mä oon toiseksi viimeisessä luvussa nyt meneillään. Että se on tämän kuun lopussa valmis toi kakkososa tuohon. Okei, no sehän onkin hienoa sitten. Näin on. Mutta sä teet myös tässä jatkuvasti, palataan pikkusen alkuun, eli sähän nyt koko ajan teet myös sitten teatterin kanssa töitä, eikö näin ole? Joo, mä siis olin nytkin tässä alkuvuodesta jo tuolla Satakunnassa ohjaamassa yhden näytelmän ja sitten, että teatteri on sillä yhteisöllistä tekemistä sitten ja tää kirjoittaminenhan, tämmöisen kirjoittaminen on aika yksinäistä puuhaa. Joo, ja mainittakoon sitten, jos joku ei vielä kuulu, eli sähän myös todellakin sitten ohjaat paljon. Joo, myös sitäkin. Onko sulla jotain semmoista asiaa, mitä sä haluaisit sanoa suomalaisille ihmisille, mahdollisesti
dekkarifaneille, fanaatikoille tai ihmisille, jotka ei ole oikeastaan koskaan edes ollut kiinnostuneita dekkarista, että miksi kannattaa nyt nimenomaan ostaa Kuka pelkää mustaa miestä -dekkaria ja lähteä sen kautta niin kuin syventämään tietoisuutta tästä asiasta? Koska tämä on pirun hyvä kirja, että tämä ainakin mitä mulla tästä nyt on ehditty sanoa, niin etenee sillä tavalla sujuvasti, kuin mä olin sitä itse asiassa toivonutkin, että ihmiset ottaa se vastaan sillä lailla. Täällä on jo ehtinyt jo muutama lukea ihan silleen päivässä. Okei, no se varmaan kertoo siitä, että kun katsoo, että ei siinä ainakaan ole 2 sivua, että se lyhyt lukuaika ei varmaan johtunut siitä, etteikö siinä... Joo, mutta ei sentään kuitenkaan myöskään, nykyään dekkarit on usein semmoiset, että nekin on jo 600 sivuisia, että tää on 270 sivua, että se on aika semmoinen, mitä oli aikoinaan dekkarien peruspituus. Joo, turhat lässytykset hiiteen, eikö se vähän näin mene? Ne on hiidessä tosta. Nimenomaan. Nyt on semmoinen tilanne, että meillä rupeaa tää aika tosiaan tässä pikkuhiljaa loppumaan. Ja haluaisin tiedustella, että onko täällä sitten yleisöjoukossa ketään ihmisiä, jotka haluaisi kysyä aidolta kirjailijalta jotain. Jos siellä joku kahvikupin ääressä on ja haluaisi jotain kysyä, niin nyt siihen on mahdollisuus. Käsi sieltä reippaasti ylös. Ilmeisesti ei tällä hetkellä ainakaan ihmistä Tämä on tyhjentävä keskustelu. Kyllä, aika paljon ollaan tässä kyllä näitä asioita puitu. Ja sitten on mahdollisuus myös, minkä itse ainakin aion tehdä, eli lunastaa tämän kirjan. Eli Ari Wallsten, joka on sitten jo nyt niin elävä legenda näissä piireissä, niin on valmistautunut siihen, että allekirjoittaa omistuskirjoituksella tämän kirjan. Että jos joku haluaa tämän niin itselleen, niin on mahdollisuus tulla se lunastamaan täältä itsellensä. Niin, siis mä sain kustantajalta mukaan muutamia noita kirjoja ja ne antoi sen sillä tavalla, että ihan sitä kustantajan ulosmyyntihintaan, eli siis kaikki kirjakauppan näet, että sanoi, että 16 €, joka on se niiden, niin saa myydä. Mä otin mukaan sieltä se antoi, niin varmaan sen alemmalla hinnalla sitä ei saa mistään tietenkään. Okei, no se kuuluu. Mä tartun ainakin tähän tarjoukseen heti. Ja ilmeisesti niin sen takia kustantajakin jätti tulematta, ettei ihmiset olisi voinut kärttää. Kyllä nyt pitäisi 1 mainoskirja ilmaiseksi saada. Niin joo, se oli vainkin kiireinen sillä kaikkea sillä Mikko Arnolla, niin se skippasi. Mutta eilähän se vasta sanoikin, että se saattaisi tulla ja tänään se skippasi. Joo, ei mitään. Tää oli tämmönen loppukevennys ja vitsi. Elikkä kiitos kaikille teille, jotka olette tätä kuunnellut, ja kiitos erityisesti Ari Wallstenille. Oli tosi mahtavaa, että sä pääsit tänne tulemaan meidän kanssa, ja ainakin mun tietoisuus tästä dekkarismista ja kirjailijasta ja kirjoittamisesta on nyt kyllä huomattavasti vahvempaa kuin mitä se oli tunti sitten. Eli haluan kiittää tästä. Kiitos. Yes.